Maailma koki suuren laman ja pankkihuijauksen vuonna 2009. Ja lamahan jatkuu vieläkin osittain. Seuraava runo koittaa kuvailla niitä tuntoja. Puskien hukkakaura. Mä katsoin ulos maailmaan. Näin jotain erikoista. Kansa ryhtyi palaamaan ulos pusikoista. He olivat menneet piiloon tyhjyyden valtakuntaan, siihen rahan siiloon ja nähneet omaa untaan. Uni, joka heidät valtasi, oli turhuudelta perittyä. Se elämän heiltä panttasi, vaikka olikin elettyä. Moni lamassa piehtaroi ja pettyi maailmaan sekä kaikkeen turhaantui, eikä tuntenut tunteitaan. Pitäisi vaan katsoa eteenpäin, eikä pelätä pimeää. Jos katkaisija on lähellä, siitä kutsua kävijää, josta toinen antaa valoa ja toinen tummuutta, joka tulee myös puskista ja peloittelee rahoilla, jotka laman tullen häipyvät jonnekin. Maailman turhuuteen mennen vievät työtkin. Näin köyhyyden pylväikkö on monen edessä ja rikkauden tähdistö on kyynel vedessä. Mut koti, työ ja rakkaus saavat monet ekstaasiin. Mikä on niiden tarkoitus, jos ne menevät helvettiin? Elämä itse alistaa omilla tarpeillaan ja jopa valistaa turhilla veloillaan. Taas katson ulos maailmaan. On siellä pimeää. Toiset rahaa haalii vaan. Ne saa köyhät kärsimään. Mut älä huoli maailma. He ovat sun tukemas. Vaikka toiset syö kuormasta, ovat köyhät turvanas. Sillä kuormasta on syöty, kun taantui maailma. Näin kansoja on lyöty. He olivat puskissa. Ei moni heitä huomaa. Ei jotkut kaipaakaan. He olivat hukkakauraa, jota tänään tarvitaan.